Hyvä Kapu. Hyvä Kapu. Se on niin kehittynyt puolen vuoden aikana, kun mä olin siinä syöpäleikkauksessa ja se levisi. Hyvä Kapu. Sä oot vaan iloinen, että... Amanda. No mitä? Mun piti vaan tulla sanomaan, että Kapu ei ole käyttäytynyt kovin hyvin viime aikoina. Miten niin, kun se nyt käyttäytyy loistavasti? Mä tuon linkin vasta niin kuin tänään ekaa kertaa puolen vuoden jälkeen. Mutta Kapu, voi kertoa miksi Kapu ei ole käyttäytynyt normaalisti ja mitä se on tehnyt. Tänään on jokavuotinen eläinlääkäritarkastus. Mitä? Mikä sillä on? Ei Kapu, ei! Sainpas. Ai tuliko sulle Kapu! Tänään on se... Mitä nyt? En mä vaan tästä tietoinen oo. No joo. No hyvä, että hän on jo paremmassa kunnossa. Ehkä se on johtunut mun poissaolosta. Milloin tää alkoi? Heti kun sä olit ensimmäisen puolen tunnin ollut poissa, Kapulla alkoi se stressi. Hän alkoi katsoa ympärilleen, mutta se on ensimmäisen yön jälkeen. Ensimmäisen parin päivän jälkeen siis. Hän alkoi jo ihmetellä, missä olet. No kylläpä. Kesti vähän aikaa, että alkoi ihmetellä. Mutta hän nauttii nyt. Me oltiin lähdössä. Tää oli ulkopuolella. Okei, olkaa varovainen. Joo, yritetään, mutta joo. Yritetään. Alkaa mennä liian kauas. Ei. Varotaan sitten Kapu autoja. No niin, mennään varovasti. Mutta ei liian varovasti, koska autoja voi tulla ihan mistä. Kuolemassa oli pikkuinen. Katso oikealle vasemmalle ja vielä katso